kaatoo. Tää on ollut siihen aikaan ihan puhas oli, se on nyt samanlaista. Niin. Se mukavat nää on. Niin aika isolla alueella oli se. Onneksi sä ajaa sen karjan? Oliks... Vanha torppa. Niin se ovi, mitä siinä kuvassa näkyy, oli tänne. Joo, joo. Ai tossa oli omenapuita. Tässä on mitään rauhoja. Eihän siinä Ei, kun tää on ihan peltona. No oliks tääkin peltoa tästä? Oli. Joo. Tää on ihan peltona nyt sitten, silloin kun me käytiin viimeksi. Jaa, joo. Ja tää on ihana, kun täällä on tämmösiä luonnon kukkia, tää on näette niitty. Ja siellä alareunassa on semmoinen 2 latoa ja Joo. välikkö. Joo. Niin oliks siellä navetta kanssa? Niin navetta oli tuossa siinä koivun juurella. Joo. Että noi raunio vaan tuossa on. Niin. Ne on varmaan tässä navetan raunio. Niin, eli navetan kivet. Niin Joo. kasattiin niin. Kasattu siihen. Joo. Tuotiin siitä pohjaa, sitten sai kasvimaata. Joo. Mutta sitten kun se tuli sille käyttöön, että ne otti sen kuitenkin sitten. Niin se Älä. onkin. Niin. Just joo. Mm. Joo. Kyllä. Mitä se muotoili?